Joo, ei tosiaan tullut viime kerralla tätä vedettyä. Tääkin on ihan kiva niinku rantareitti. Tässä on tää laavu. Mites täältä päästään? Ei tosta kyllä ihan läpi pääse, mut... Joo, tähän pääsee suoraan autolla. Mä en tähän sen takia tullut, kun... Tossa on varmaan ihan helvetin kosteita, niin ei niinku kiinnosta. Nyt alkaa elokuussa olla yöt kylmempiä, niin ne on myös kosteempia. Mihin tää menee? Joo, se on tää. Vähän saa hakea noita jalkoja asentoi koko ajan, kun on nämä uudet kengät, niin ei oo tottunut näissä. Se on toi mikä tossa korpparisysteemi, tai se kiristyssysteemi. Niin. Ei näitä vaan saa niin kireelle kuin noita nauhakenkiä. Nää on sinänsä paremmat, kun näihin ei tuu paskaa sisään, kun mulla on kengät täynnä aina ihan täynnä paskaa. Mut näissä on toi kaula nilkalle. Mut näitä ei vaan saa niin kireeksi, niin mieluummin ne nauhat ja sitten se... Joo, tää sais kyllä olla skorpparin renkaat myös, et... Oho, mihin se toi menee? Ja se ei ollutkaan tää. Siitä kiva tää rokua, että täällä pääsee niinku treenaa kääntymistä, mutta ei tää niinku teknisesti on haastavaa, mutta just täällä on paljon noita alamäkiä, mistä pääsee vetämään niinku kokeilemaan sitä pyörätaittoa. Ja sitten kans täällä on tuolla löysää hiekkaa, niin se on aika uniikki. Siinä saa laittaa painoa enemmän tuonne takapyörälle. Normaalisti se on pikkasen enemmän etupyörällä. Joo. No niin, siitä lähtee eka polku. Oh fuck, vittu tää. Just pois päältä voi saatana. Tarkoitus ajaa monta päivää putkeen, niin yrittää pitää oikein tasaisena vedon, et ei lähde nyt mitään niinku täysin höökiä ylämäkiä. Pientä painetta.
Taitaa löysä hiekka. Se on kyllä fataalia noissa mutkissa. Neljään sataa wattia, mut pitää just siellä viiden huntia alla, niin se on hyvä. En tiedä mitä tulee sieltä. Siinä niin sanotusti valmistauduttiin pieneen vastapalloon. Siinä oli tosiaan pieni pläntti. Löysää hiekkaa, niin tää on paha arvioida, että mitä siinä niinku käy. Tää ei oo vissi ihan käytettyyn polku. Tai siis on hyvä ura kyllä, mutta tota... Joo, kyllä tässä vähän niinku lämmin alkaa tulla.
sanon oikein. Joo, täältä Rokua, jos on Lappi ajamassa, niin se on just PK-seudut se 6,5 tuntia. Ja sit Saariselälle on myös se 6,5 tuntia täältä, niin tää on just mukava Oulun kohdilla, niin pysähdyspaikka, missä voi käydä ajaa. Se pidettiin tauko viimeksi. Löysää hiekkapaa. Nyt saisi olla skorppari. Dissektori just puree. Vaikea arvioida noin mutkat niinku pitävän maan ja löysä hiekan välillä. Just on saanut tossa heinäkuun puolivälissä niin normaali pyörän taittoa tatsin, mut tää on sitten taas niinku uusi ulottuvuus, et joutuu vaihtelemaan tota painetta koko ajan. Normaalisti mä tunnen, että se taitossani menee tohon noin, niin siinä on painopiste, mutta nyt ei ole taas mitään hajua, miten toimii toi, kun takapyörän paino. Tai siis on haju, miten toimii, mutta ei ole tatsia, että missä se on se piste. Ja on sekin itse asiassa vähän mysteeri, että miten se toimii löysällä hiekalla, että saa eniten kääntyvyyttä, kun ei voi painottaa etupyörää niin paljon. Niin. Täällä on tehty vähän mettätöitä. Oli niinku kunnon löysää hiekkaa ja toi vähän vauhtiikin, niin siinä on pieni jännä kakka housu koko ajan, miten tää homma toimii.
löysää. Nyt on löysää. Joo, se oli siinä. Kohta alkaa seuraa. Tai mä saankaan ihan just. Jatko kuitenkin. Tää näyttää niin hyvältä, että se oli vaan toi alku. Siinä oli kaatunut pari puuta. Seuraava harjun niin kuin ura jo näytti niin hyvältä. Niin. Helvetin hyvä keli. Tuosta olisi lähtenyt tuon vasemmallekin. Sitä ei ole merkitty. Tää on se tuo maastokartassa on, mutta ei oo OSMS. Sitten jos lähtenyt oikealle. Mistä tää menee? Joo, nää on tosiaan Rokua hovi viereisiin harjuja. Ai vittu, mistä tää menee? Siin pääs vähän jumppaa. Skorppari! Mihin tää menee? Onks se oikeus? Ei se ole tommosen. Uhuhui. Siellä motari alkaa. Never know, että tota, kuinka löysää on. Kuivaa lähdettiin hakemaan, no sitä löytyi. Saatiin myös löysää. Sitä löysää löytyy täältä Rokualta ja Pöyrisjärveltä. Aika harvinaan siinä löysä hiaka isot mestat. Pöyrisjärvellä nyt oli niinku kaikki löysää täällä on. Sentään jonkun verran niinku kovaakin maata. Joo, mä oon nyt vaihtanut niihin 1.6. Vai mennään sitä 1.6 paineeseen 1.55, niin
tosiaan kun oppinut sitä istualta ajotekniikkaa, niin sillä pystyy kompensoimaan sitä painetta jonkun verran. Nyt on löysä. Kun enduromiehenä, niin eipä ole hirveästi tullut niinku ajettua istualtaa ikinä niinku kovaa mitään. Et se on aina vaan löllyttelyä seuraava alamäkeen. Joo, katsotaan seuraavalla treenillä taas. Joo, tästä heti hotellilta lähtee, niin tää seuraava treilipätkä. Taas vähän zoomia lisää. Oho, musta taas nää repeleillä on ollut viimeistä. Mutta vaikea sanoa tosiaan. Tuli vahingossa deletoituu ne omat rokua ekan käynnin kuvat, ne taas videot, ne niin ne meni vähän vituiksi ja sitten ne Tanelin kuvamateriaalit, niin ne oli vähän semmosia, ei ollut niin paljon ja ne oli niinku aivan liian alas kuvattu, niin ei jäänyt hirveästi käteen. Mä en muista, oliko siitä, että siihen heilui joku rintahihna, niin ei ole lähellä, mutta on vähän kuumottava silti. Tässä olisi mennyt tosta. Täytyisi niinku... Joo, onhan tässä reitti. Viimeksi mentiin mun mielestä suoraan. Laitetaan jatkuu tää sininen. Joo, no tätä ei oo. Nää on kyllä helvetin vaarallisia nää vanhat puun jäämät. Että toi sais kyllä siivota pois, jos reittei tekee. Sitten niihin voi jäädä poliin, niin se on vaikka vitun perse. Ehkä ihan klassikko treili. El klassik. Joo, no itse asiassa mä kyllä suosittelen tätä tämmöstä niinku off-camberi puiden ohitusta. Ja no, musta vähän vaikutti, että keloa ei kyllä siivota, että se tulee kyllä olemaan siinä. Et aika helvetin vaikea ajaa. En suosittele niinku aloittelijakuskille todellakaan. Tai jos ei osaa bunnyhoppia, niin silloinkaan en suosittele.
saatana, mitä menee tonne. Siistimäistä. Harju yli. Joo, semmonen. Tää on oikeesti se hiekkaa tästä. Niin katellaan taas, jos löytyy jotain treilejä. Tavatti. Joo, tästä äsken lähdettiin. Tämä on ajoin vissiin silloin illalla viimeksi. Muista tosi illa. Kännissä. Vaan viinipullo repussa. Aukinaisena. Kiinnittää huomioon nyt tuohon selkää. Ihan hyvä, että se on tuntunut, mutta tietysti ottaa huomioon, että ei tässä niinku varsinaisesti ole painettu kunnolla menemään. Niin se on, kun ajaa ja pyöräilee vaan, niin siinä on kaksi niinku aktiviteettia, jotka ottaa selkää. Se on paha kombo. Tästä vissiin lähtee tää. Tää on niinku rokkuvahovin viereinen tämmönen joku hiekkamonttu. Täällä on helvetin löysää hiekkaa, mutta tää yläura on niinku pakkautunut. Tästä niinku iso vase. Noin tiukat käännökset.
löysää hiekaa. Keli on kyllä ihan saatana hyvä. Aurinko paistaa käytännössä koko ajan, vaikka pitäisi olla puolipilvistä. Tai no, onhan se puolipilvistä. Anyway. Tää helvetin monen puska. Joo. Joo, otin ton pitkän paidan, mut heti kävin kyllä selväksi, et lyhytkin olisi riittänyt. Yeah. No niin, siitä lähtee. Jaha, heti. Il problem. No problem. Joo, tää onkin vissiin ihan vaan tämmönen tukkiura. Fuck. Joo, täältä joku muukin kerroin. Joo, no tässä nyt ei näytä mitään ihmeellistä olevan. Ihan kiva. Mut en mä niinku näitä varsinaisesti lähtis ajamaan. Oh, Jesus. Mut eipä tosta nyt niinku hirveesti on matkaa tänne. Et ei tää nyt mikään niinku ihmeetappi oo tulla käymään tää. Onks tää niinku länsi puolta? Niin, kohta lähtee seuraava. Vähän niinku veikkaisin, että tääkin on tukki. Uraa! Uraa! Missä on uraa? Siitä. Ei, tää onkin ihan oikee polku. What is this? What is this? Oh,
No. Tääkin on kyllä käytännössä vanhaa tuplauraa, mut ehkä se on kun tää ylämäkeä, niin tää jotenkin tuntuu vähän paremmalta. Joo, tässä on tää sinivalkoinen reitti, mut ei sitä älynyt, kun tää on vihreäksi merkattu. Se on just, no, voi se olla vihreätäkin, mutta tota, se on vaan niinku hankala erottaa täällä, mikä on niinku traili ja mikä ei. Siihen saa sulla joku oma merkintä, onko tie vai traili. Ja siis onhan sille tavallaan OSMS, mutta tuolta Trail Mapis. Se oli hyvä. Siinä tuli niin paljon vauhtia, että alkoi niinku näkökenttä tärisee, niin ei oikein enää niinku erottanut, että mitä tulee. Siinä tuli pieni jännäkakkohousu. Yeah. No niin, ja saavutaan Rokualle. Taas Rokua Hoville. Joo, tosta tuli silloin kännissä viinit repussa ja yritin niinku olla mahdollisimman pystyssä. Tein viinit tuulos. Ei se hirveesti tullut, kyllä vähän tuli. Joo, katsotaan seuraavia suunnitelmia tossa kohta. Ai niin, mä käyn vähän uimassa tossa. Yeah.